ajattelen, että me voidaan tehdä vähän kahdenlaisia harjoituksia, mutta kun mä tiedän, että Marina menee ykitestiin, hän haluaa harjoitella paljon puhumista ja voidaan tehdä vähän sen tyyppisiä tehtäviä, mutta Veera ja Tao, voitte tulla tai tehdä myös samanlaisia, niin katsotaan. Meillä on työ ja koulutus on meidän teema. Ja jaan teille tämän. Tässä on nyt työpäivä. Työpäivä on tämä aihe tänään. Olitko muuten Tao Elian kanssa? Oliko se eilen? Eilen joo, kyllä minä olen. Okei, joo. Eli sä olet vähän samasta teemasta. Työ ja koulutus on nyt 2 viikkoa, niin sä olet verrytellyt jo joo. Vähän. Okei, joo. Katsokaa. Tässä on tällainen laatikko, boksi. Siellä on sanoja. Ja valitse yksi sana ja selitä tämä sana, mutta älä kerro, mikä sana se on. Muut voi arvata, mikä se on. Eli jos olet pelannut alias-peliä joskus, niin pelataan vähän aliasta. Valitse sana, älä sano sanaa, mutta kerro tästä sanasta ja muut arvaavat. Haluatteko, että minä aloitan? Olkaa, ole hyvä. Okei. Tämä on sellainen, joka tulee automaattisesti. Se tulee, voi tulla sähköisesti tai se voi tulla postissa. Ja se on, kun minä saan palkan, niin minun palkan laskija katsoo tästä, kuinka paljon minun palkasta lähtee valtiolle rahaa. Palkan laskija. Aha. Tilipäivä. Ei. Tämä on sellainen dokumentti, paperi, aivan joo, joka antaa informaatiota minun palkanlaskijalle, kuinka paljon rahaa minun palkasta menee Suomen valtiolle. Se on usein kortti kautta. Joo, kiitos. Tao, sinä juuri voitit seuraavan selitysvuoron. Ole hyvä. Valitse sana. Joo. Sellainen, kun raha tulee juuri sinä päivänä. Palka tulee, palkaa. Kerro lisää. Päiväraha. Pitää kertoa lisää. Sinä päivänä, juuri sinä päivänä palkasi lasketaan. Tai sinä juuri sinä päivänä sinä saat tietty tämä informaatio sitä palkastasi. Aha. Palkan laskaja. Se päivä. Joo, se on. Joo, se on Tao, hyvä selitys. Pystytkö vielä antamaan meille joo vähän lisää? Joo, sinulla on pankkitili. Ja siinä päivänä raha tuli sinun tilille. Siis siinä se on tiettynä päivänä siellä se raha tuli tilinumerollesi.
Mikä se on? Mä tiedän. Jokaisella on tilinumero. Ja sinne juuri sinä päivänä se raha tuli se tilinumerolle. Se päivä ja tilinumero. Nyt on jo aika hyviä vinkkejä. Paljastetaanko me? Oli hyvä. Joo, kyllä se on varmaan tilipäivä, eikö oo? Joo. Niin, tilipäivä, eli kun sulla on tilipäivä, palkka tulee sun tilille. Veera, haluatko selittää yhden sanan? Ihmiset, jotka työskentelevät yhdessä, onko se Veera tässä listassa, täällä boksissa? Joo. Okei. Okay. Anteeksi. Mä ajattelen, tarkoitatko Veera, että se olisi tiimi tai ryhmä? Joo. Mutta ei ole tässä boksissa. Mutta valitse vielä toinen sana. Valitse sellainen, joka on tässä boksissa. Joo. Se on aika... se on aika... Ja sinä voit rentoutua vähän aikaan työpäivällä. Tauko. Joo. No niin, se on hyvä. Se on tauko. Joo. Työpäivän aikana. Joo. No, sit vielä Marina. Valitse yksi sana. Aika. Kun voi ottaa aurinko uiman paljon pyörälle. Kun voi paljon kävele, koska paljon kävele tai luistelemaan. Aika kun ei tarvitse mennä töihin. Keksittekö Tao ja Vera? Joo. Lomaa. Joo. Eikö se ollut? Joo. Mutta sitten tuossa on tuo kesäloma. Niin on kesäloma. Joo. Niin. Joo. Ehkä jos luistella, niin ei ehkä kesällä, mutta loma kyllä. Ja tuossa on, on itse asiassa virhe. Siinä on tuo dokumentti tehnyt siihen pienen väärin tämän jatkon. Eli kesä. Loma kirjoitetaan yhteen, mutta nyt me valitsemme vain pelkkä loma. Se voi olla talvella tai kesällä. Hyvä. Joo. Se oli meidän lämmittelytehtävä ja sitten me voitaisiin ottaa täältä tämä sivu. Ja tässä on nyt muutama situaatio, tilanne ja sitten tässä on kaksi mielipidettä ja sitten täällä on muutama kertominen. Aloitetaan näistä tilanteista. Sä voit valita minkä vaan tilanteen. Valitse yksi
tilanne näistä. Sano mulle numero ja sitten sä voit kertoa lyhyesti, mitä sä sanoisit tässä tilanteessa. Eli tämä idea on, mitä sinä puhut tässä tilanteessa. Ja ehkä Tao, sä voisit aloittaa. Joo, sitten numero 6. Numero 6, se on hyvä numero. Joo. Ja, eli nyt kun katsotaan tätä tehtävää, niin työkaveri ei malta pitää taukoa. Niin osaatko selittää, mikä toi ei malta tarkoittaa? En jaksa. Ei halua, ei malta, ei voi otuta. Miten sanot? Ei saa. Joo, sä selvästi sä ymmärrät, mitä se tarkoittaa. Joo. Eli ei malta. Se on ehkä tosi lähellä, ei halua. Hän haluaa paljon, hänellä on flow, hän haluaa tehdä työtä lisää ja ei muista, ei halua ottaa taukoa. Ja sitten tässä on toinen hyvä sana, yritä houkutella hänet kahville. Mitä toi houkutella tarkoittaa? Joo, yritä saada ponistelemaan. Tule tosi hyvää kahvia tällä. Joo. Kyllä, joo. Okei, nyt on sinun vuoro. Ole hyvä, mitä puhut? Hei, olet tehnyt kovasti työtä. Olet niin pitkä aika istunut kone ääressä. Uh-huh. Pitääkö sinä liikua vähän, mennä kahville? Muuten sinun, onko se selkä kipiäksi? Joo. Mennään kahville? Joo. Muuten sun selkä tulee. Ei kestä. Joo. Niin, selkä ei kestä, sekin on ihan hyvä. Joo. Muuten sun selkä ei kestä tuollaista. Pitäskö, tai sitten jos mä kirjoitan virallisesti, pitäisikö? Molemmat on hyvä. Joo. Kyllä. Sä olet hyvä työkaveri, kun sä huolehdit toisesta. Kiitos. No sit Veera, löysitkö sopivan numeron? Mistä haluat puhua? Valitsen 1. 1, joo. Otetaan tuolta 1 ja katsotaan, onko sinulle sanat tuttuja? Myöhästyä? Joo. Olla myöhässä? Pyytää ja tehdä jotakin? Mm-hmm. Joo, okei. Sitten ole hyvä, mitä puhut? Hei Anne, minä myöhästyn työstä, koska minun auto on kiinni. Voisitko auto minua, voisitko sanoa pomolle, että minä myöhästyn. Minä soitan pomolle, mutta hän ei vasta. Aha. Joo, mä soitan pomolle, tai tuossa sä voit sanoa, että mä yritin soittaa pomolle, mutta hän ei vastaa tai hän ei vastannut. Molemmat sopii siihen. Joo. Mitä tarkoitat, Veera, että auto on kiinni? En toimi. Okei, se on parempi. Auto ei toimi. Ei toimi. Joo, koska se on niin kuin, se on, jos se on kiinni, niin on ehkä ovi kiinni. Joo. Mutta auto ei muista. Joo, mutta toi on hyvä toi. Sitten kun sä vähän aikaa ajattelit, niin sitten sä muistit, että ei toimi. Tai ei ole kunnossa.
Joo, on. Joo, hyvä. Ja voisitko sanoa pomolle, että mä myöhästyn? Se on tosi hyvä. Kiitoksia, Veera. Marina, löysitkö sinä sopivan numeron? Minulle sopii 3. 3, joo. Onko tässä kaikki sanat tuttuja? Joo. Kyllä. Ehdottaa. Ja... Ehdottaa jotenkin mukavaa työkavereille työpäivän jälkeen. Mm-hmm. Joo, joo. Okei. Okay. Hei. Ehdotan menemään elokuvateatteriin toiden jälkeen. Minä luin netissä, että tämä elokuva on tosi mielenkiintoinen historiasta. Jälkeen elokuva voimme menemään kahvilaan ja keskustelemaan elokuvasta. Hyvä. Ehdotan menoa tai menemistä. Tuossa voisi sanoa myös helpompi tapa sanoa, että ehdotan, että mennään. Kumpi mennään. On sun? Niin. Mm-hmm. Mä kirjoitan tähän, että mennään. Molemmat käy. Toi on ihan hyvä. Ehdotan menoa, mutta ehdotan, että mennään. Mä luulen, että puhekielessä mä itse sanoisin tämän viimeisen. Ehdotan, että mennään. Mm-hmm. Elokuvateatterin tai sitten toinen sana, joka on sama leffaan. Kumpi on helpompi? Mm-hmm. Leffaan. Joo, mennään leffaan töiden jälkeen. Kumpikin on hyvä. Toi on vaan puhekielellä toi leffa. Se on vähän lyhyempi sana, niin on ehkä nopea sanoa. Mä luin netistä, että tämä elokuva on tosi mielenkiintoinen. Ja tuossa voisi sanoa myös, se on tosi mielenkiintoinen historiallinen elokuva. Historiallinen. Tai sitten se kertoo historiasta. Siinä on monta varianttia, mitä voi sanoa. Elokuvan jälkeen voimme mennä kahvilaan ja keskustella elokuvasta. Keskustella tai sitten toinen hyvä sana on jutella. Molemmat on hyvät tässä. Oikein hyvä, kiitoksia. Ja sitten otetaan tuolla alhaalla on noita kertomisia. Mä koitan saada sen vähän isommaksi. Se ehkä näkyy niin tosi pienellä. Vähän suurennan sitä myös ja nostan ylöspäin. Näkyykö se nyt paremmin? Niin. Sä voisit valita sieltä nyt yhden. Mä laitan vielä ihan pikkusen isommaksi. No niin, nyt se ehkä näkyy hyvin. Niin, tuossa on variantit A, B, C, D, E ja F. Siinä on monta varianttia. Nyt oikeassa ykitestissä siellä tämä on se ensimmäinen tehtävä, kertominen. Ja siellä on normaalisti vain yksi variantti. Mutta nyt kun me harjoitellaan, niin voitte valita kaikki, mikä on sellainen, mistä sä haluat kertoa pienen tarinan. Ensimmäinen päivä työpaikalla tai sitten ensimmäinen työpaikka, vähän isompi kuvaus siitä. Jos sulla on joku sellainen työ, josta sä olet tosi ylpeä, sä olet tehnyt jotakin tosi hienoa ja olet ylpeä siitä. Vahvuuteni työssä, eli mikä on sun supervoima, mikä on sun se sellainen, missä sä olet erityisen hyvä, miksi sä olet hyvä työntekijä.
toi normaali työpäivä siitäkin voi kertoa semmoisen tarinan, mikä on semmoinen tyypillinen oma työpäivä. Ja sitten tässä F-tehtävässä on enemmän apukysymyksiä. Kerro sun kollegasta, eli kuka hän on, minkä näköinen fyysisesti hän on, missä tutustuit häneen, millainen persona hän on, millainen hän on työssä, onko hän ahkera tai aggressiivinen tai minkä tyyppinen kollega hän on ja miksi sinä ehkä arvostat häntä, missä hän on tosi hyvä, missä ei, missä hän ei ole niin hyvä, mitä hänen ehkä pitäisi oppia ja mitä sinä olet oppinut häneltä. Niin voit vapaasti valita yhden näistä. Ja mä luulen, että Tao saa ensin puheenvuoron, niin toiset ehtivät vielä vähän miettiä. Mitä ajattelet, Tao? Löytyykö sopiva? Minä voin kertoa ensimmäisistä päivästä työpaikallani. Okay. Joo, ole hyvä. Se oli 20 vuotta sitten. Okay. Silloin olin nuori ja reipas. Ja aurinkoinen, onnellinen, tiedä, onnellinen ja aurinkoinen. Joo. Työskentelin Nantalin kylpylässä Suomessa ensin. Joo, Nantalin kylpylässä. Buffipalvelussa, onko se sanoa oikein? Joo, sä voit sanoa vaan buffetissa tai sitten buffetpalvelussa. Joo. Paikan näytti niin siisteltä. Kauniilta, kaunista koristeltuilta ja rauhallisilta. Mm-hmm. Oli paljon asiakkaita ihan täynnä. Mm-hmm. Minä olen buffitarjoilijana. Joo, sitten mulla oli kiireinen päivä, mutta olen niin onnellinen, koska se niin hyvä ympäristö ja hyvä työkaverit ja kaikki vain tuntui niin kauneita ja ihanalta. Oh. Ihana muisto. Joo. Kaikki tuntui ihanalta ja kauniilta, niinkö? Joo. Joo. Okei. Okay. Onko kaikki vai haluatko vielä lisätä jotakin? Se oli minun ensimmäinen päivä työpaikalla Suomessa. Ensimmäinen työ. Se oli minun ensimmäinen työ, joo, Suomessa. Joo, kyllä. Joo. Toi Nantalin kylpylä on ihana paikka. Mä olen asunut myös ihan nuorena tyttönä. Olen asunut Nantalissa ja se on varmasti silloin on ollut aika vähän uudempi paikka. Nyt se alkaa, en tiedä kuinka vanha se nyt on. Tiedätkö sinä, milloin se on perustettu? Niin, se 20 vuotta sitten. Nyt niin. Joo. Nyt joo. Minä asun ihan Helsingissä. Kyllä, joo. Toista vuotta. Joo. Täytyy tarkistaa internetistä, että milloin tämä kylpylä on avattu, koska se varmaan 20, mä luulen, että se on ollut kyllä paljon kauemmin, se on ehkä ollut 30 vuotta, tai voi olla enemmänkin. Joo, hyvä, kiitos paljon. Kiitos. No Veera, mistä sä haluat kertoa?
valitse normaali työpäiväni. Okei. Hyvä. Ole hyvä. No, joo, normaali työpäiväni on päivä, jossa ei ole kiire ja stressi. Ja kun tulen töihin ajoissa, en myöhästy. Työpäivässä on hyvä johtaminen. Johtaminen ja päivässä ei ole vaihtavia tehtäviä. Ja työn jälkeen tulen kotiin ajoissa. Ei ole ylityötä. Okei. Okay. Joo. Ylitöitä. Ylitöitä. Joo. Onko se, minkä alan työ se on? Venäjällä se on toimistossa. Toimistotyötä. Okei. Okay. Joo. Joo. Se on toimistotyötä. Joo. Eli sellainen tavallinen työpäivä, ei ole kiirettä ja stressiä. Ja sä, oletko sä hyvä ajan käyttäjä? Olet hyvä kellon kanssa. Eli onko sun helppo mennä, jos sulla on kalenterissa tietyt ajat, niin rytmi menee normaalisti? Joo. Kyllä, joo. Ei ole kiirettä ja stressiä, ja jos on hyvä johtaminen, niin ehkä näin voi olla. Hyvä, kiitos Veera. Entäs Marina, löysitkö sulle sopivan? Ensimmäinen päivä. Ensimmäinen työpaikka. Joo. Mm-hmm. Joo. Okei. Okay. Ole hyvä. Ensimmäinen työpaikkani opiskelijana. Työskentelin lastenhoidossa. Lastenhoitajana. Mm-hmm. Se oli erittäin vaikea työ, koska tein yötöitä. Minulla on erittäin hyvä pomo. Hän oli nainen. Hän oli empaattinen ja oikeudenmukainen, mutta hän oli vastuuntuntoinen ja tiukka. Tuo kavereita oli erilainen. Työkaverit olivat erilainen. Työskentely ei aina ollut helppoa, mutta kuitenkin tein 3 vuotta. Sitten lähti opiskelemaan. Oletko sä kaivannut tätä työtä myöhemmin? Onko se positiivinen muisto sinulle? Kyllä, joo. Joo. Voisitko tehdä uudestaan samanlaista työtä? Voisitko vielä jatkaa
lasten kanssa. Kyllä, minä lasten lääkäri. Joo, joo. Mm. Sitten se vähän kehittyi siitä eteenpäin. Et ensin sä olit lastenhoitaja ja sitten lasten lääkäri. Joo. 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 Ja varmasti opit paljon lapsista siellä. Joo, hyvä. Eli ensimmäinen työpaikkani opiskelijana oli lastenhoitajana. Sä voit sanoa, sä kerroit, että ensimmäinen työpaikkani opiskelijana oli, voi sanoa niin kuin kerroit, että kun työskentelin lastenhoitajana, voi sanoa näin. Se on ihan ok. Tai lyhyt versio. Mm-hmm. Mä vähän lyhensin sitä. Se oli erittäin vaikea työ, koska sä teit yötöitä. Sä teit yöllä myös. Mutta pomo oli empaattinen, oikeudenmukainen. Mä teen tähän nyt tällaisen listan. Oikeudenmukainen, vastuuntuntoinen ja tiukka nainen. Mutta sä sanoit toisella tavalla, sä sanoit, että mun pomo oli empaattinen ja oikeudenmukainen, hän oli vastuuntuntoinen ja tiukka nainen. Ihan hyvä, voi tehdä kaksi lausetta myös. Mä vähän laitoin yhteen sitä. Työkaverit olivat erilaisia ja työskentely ei aina ollut helppoa, mutta kuitenkin se jatkui 3 vuotta. Ja sitten lähdit opiskelemaan. Kuinka monta vuotta opiskelit? Kaikki. Joo, yhteensä. 8. 8 vuotta, joo. Joo. Kyllä, hyvä, hienoa, kiitos paljon. Ja sitten vielä lopuksi yksi mielipide. Nyt sä voit olla samaa mieltä tai sä voit olla eri mieltä. Ja mä väitän, nyt ei tehdä pitkää puheenvuoroa, mutta voitte kommentoida positiivinen tai negatiivinen mielipide. Mä väitän, mä sanon, että nautinto, että mä rakastan mun työtä, että mä nautin mun työstä, se on tärkeämpää kuin raha. Tao, oletko samaa mieltä vai eri mieltä? Olen samaa mieltä. Miksi? Koska työ on jokaiselle niin tärkeä, se on arkipäivästä. Ja se pitää kestää niin mahdollisesti, henkisesti ja fyysisesti. Se vaatii nautintoa. Mikä se ensimmäinen sana, että pitää kestää henkisesti ja fyysisesti? Fyysisesti, joo. Pitkään. Pitkään. Joo. Siitä pitää nauttia. Hyvä. Joo. Kiitos. Oletko Veera samaa mieltä vai eri mieltä? Samaa mieltä. Miksi? Jos nautit työstä ja sitten on työskentelet helposti. Joo, työskentelet helposti ja mä sanoisin tässä toisella fraasilla, mä sanoisin, että työ sujuu hyvin. Tämä on sellainen flow, se on niin kuin työ sujuu hyvin. Työskentelet helposti. Joo, hyvä, kiitos Veera. Marina, oletko samaa mieltä vai eri mieltä? Samaa mieltä, mutta kun saa hyvä palkka. Mutta sä voit sanoa ehkä, että mutta kun saan hyvää palkkaa, mutta siinä tapauksessa, että saan hyvää palkkaa samalla. Eli sulla on 2 kriteeriä. Joo. Joo, hyvä. Ja haluatko lisätä vielä? Nautin ihmistä,
kun auta ja terveyden lasta hoidon jälkeen. Joo, kun lapsi on terve hoidon jälkeen. Mm-hmm. Kyllä. Nautin ihmisistä, nautin työstä ihmisten kanssa, kun saan auttaa heitä ja kun lapsi on tervehoidon jälkeen. Joo. Okei, hyvä. No sitten ihan viimeinen tehtävä. Minä väitän, että, tai tämä ei ole oikeastaan väite, vaan että millainen sinun mielestä on hyvä tulevaisuuden työntekijä? Vain tulevaisuuden työntekijä. Ei vuonna 2023, vaan ehkä vuonna 2030 hyvä työntekijä. Mitä sanot, Tao? Millainen? Rehellinen. Aha. Ja vastuutuntoinen, oikeudenmukainen. Ja motivoinen, mitä sanotaan se, jolla on motiivi? Tunnut. Joo, motivoitunut. Anteeksi, pitää olla motivoitunut. Joo, kyllä. Nämä on varmaan sellaisia aika niin kuin universaaleja ja ei mitenkään liity. Se on varmaan historiassa nyt ja tulevaisuudessa. Nämähän käyvät varmasti kaikkiin vuosiin. Joo. Joo, okei. Veera, mitä sinä ajattelet? Millainen on hyvä työntekijä vuonna 2030? On vaikea sanoa. Saa kuvitella, ei tarvitse tietää. Me emme ole futurologeja. Joo. En tiedä. Minä en tiedä, että tulevaisuudessa arvostan enemmän kuin tänään. Mm. Toi on hyvä lause. En tiedä, mitä tulevaisuudessa arvostetaan enemmän kuin nyt tai nykyään. Mm. Joo. Toi on hyvä vastaus myös. Minä en osaa sanoa, en tiedä. Joo. Hyvä. Kiitos, Veera. Ja vielä Marinalle viimeinen kommentti. Hän on vapaampi, itsenäisempi, kuunisempi. Kuunisempi. Mikä sana sulla on siellä, se originaalisana? Jos on koulutettu, hyvän koulutettu tai jotakin. Onko? Paljon koulutusta? Ei. En tiedä. Joo, ei haittaa. Vapaampi, itsenäisempi. Joo. En tiedä. No, mutta toi riittää. Hän on vapaampi ja itsenäisempi. Mutta sitten sun täytyy jatkaa vielä kuin. Vapaampi ja itsenäisempi kuin. Kuka? Sun täytyy balanssi. Eli aha, jos on vapaampi, täytyy olla myös kuin kuka. Sä voit jatkaa siihen työntekijä vuonna 2023 tai sä voit laittaa siihen jonkun aikasanan. Hän on vapaampi ja itsenäisempi kuin tänään. Vastuuden.
Okei, okay, joo. Voi laittaa tänne. Vapaampi, itsenäisempi ja vastuullisempi. Vastuullisempi. Joo, kuin kuka? Mm. Koska siellä on nyt tämä kuin sana, niin sinne tarvii olla vaikka kissa haukkuu vähemmän kuin koira. Täytyy olla se, mihin sä vertaat, koska siellä on toi kuin. Eli mä autan sua vähän, mä laitan tähän työntekijä vuonna 2023, esimerkiksi näin, niin sit sulla on se balanssi siinä molemmilla puolilla, eli hän, ja tää on myös hän, eli tarvii olla. Tehdään vielä pari lausetta tällaista, missä on toi kuin välissä. Haluatko Tao kokeilla tehdä jonkun ihan joo, mikä vaan lause? Juuri minä haluaisin lisätä tähän aiheeseen siitä, että hyvä työntekijä tulevaisuudessa voi olla kone. Okei, joo. Voi olla kone. Joo, se voi olla tehokkaampi. Kuin ihminen. Ihminen, kyllä. Tämä on hyvä esimerkki, koska tässä on tämä kuin täällä keskellä. Ja sen, että se on balanssi, tarvitsee olla toi kone. Nyt me vertaamme kone ja ihminen. Sama kuin toi hän ja hän on, tämä on niinku työntekijä vuonna 2030. Kirjoitinko mä nyt jotain ihan hassua sinne? Työntekijä vuonna 2030 on vastuullisempi kuin työntekijä vuonna 2023. Ja kone on tehokkaampi kuin ihminen. Okei. Okay. Tuleeko vielä? Mä näin sudessa. Kyllä, joo, joo. Eli voi olla työntekijä menneisyydessä on millainen? Fyysisempi kuin nyt. Olisiko se niin kuin voimakkaampi. Joo, varmasti oli paljon enemmän voimaa. Voimakkaampi. Kuin työntekijä milloin? Kuin nyt tänään. Tulevaisuudessa. Tänään tai tulevaisuudessa. Kyllä, hyvä. Haluatko vielä kokeilla? Haluatko ehdottaa? Saako kysyä, onko se menneisyydessä, pitääkö oli, onko se on? Jos on se menneisyydessä, pitääkö olla oli voimakkaampi kuin? Tai onko joo, oikeastaan on parempi kyllä joo. Okay. Työntekijä menneisyydessä oli, se vähän riippuu perspektiivistä, jos me ajattelemme niin kuin yleisesti sitä asiaa, niin voi olla myös presens. Mutta okay. Oli voimakkaampi kuin työntekijä tänään tulevaisuudessa. Tuleeko vielä yksi esimerkki vai ollaanko me valmiita? Nyt jos meillä ensi viikonloppuna vaihtuu kesäaika, niin jos vertaamme päivä kesällä, päivä talvella, niin mitä eroa? Talven päivä on lyhyempi kuin kesän päivä. Kuin kesäpäivä. Joo. Kesä ja tonne vielä P. Niin sitten meillä on taas balanssi on tässä kuin sanan molemmilla puolilla
on se tasapaino. Että aina kun on kuin-sana, niin tarvii olla se, mihin verrataan. Niin sitten tulee hyvät lauseet. Hyvä. Onko kysymyksiä, kommentteja? Oletko valmis nukkumaan? Onko kaikki hyvin? Kiitos. Joo. Hyvä. Joo. Hyvä. Sitten ei muuta tänään. Kiitos paljon, kun tulitte mukaan juttelemaan. Ja oikein hyvää loppuviikkoa. Ja sitten onnea myös kaikille, jotka menee YKI-testiin. Niin kiitos paljon. Peukkuja. Kiitos. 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 Joo. Hei hei. Nähdään. Hei hei. Nähdään. Moi moi. Moi moi. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.